Erääseen laumaan syntyi vain yksi vauva, lauman viimeinen tulevaisuuden toivo. Ja sen nimeksi tuli Pikku Tassu. Tässä minä olen. Älä pelkää. Tule esiin. Koko laumasta oli jäänyt vain sen äiti, isoäiti ja isoisä. Hän tunsi heidän ulkonäkönsä, hajunsa ja heidän rakkautensa. Hän tiesi, että he olisivat yhdessä aina. Noin. Ole nyt varovainen, Pikkutassuni. Kaunis Pikkutassuni.